Mentulako se on tuos valehdellut tuolla, että totuus on kaarapuurossa? Onhan se tietenkin kaarapuurossa. Miksä minäkin tuota puuroa syön, kun se totuus on siinä kaarapuurossa? Mullakin rupeaa kohta tuossa kaljussa kasvamaan semmosia kyrvänpaksuisia verisuonia. Kaurapuurolla se homma toimii. Kyllä totuus on kaurapuurossa. Tänään on penkkipäivä. Tänään on penkkipäivä. Ai. Vittu kun on niin massa, että ei pääse ylös. Minä olen niin massa. Sillä tuli 29 000 tilöitä täätteen nyt. Kiitos kaikille uusille ja vanhoille ja tuleville ja kaikille muille hipeille. Minä olen tosiaan nyt tänne tehnyt näitä soittolistoja, vaikka minkälaista. Siellä on tanssia, performanssia ja siellä on vittu vaikka mitä. Mineraalisaippuata koostetta. Vanahat videot, siellä on niin kuin vanahempaa tuotantoa. Kaikkea mahdollista. Kysymys vastaus pidetään. Kaikkea löytyy. Katsotaanpa se yhdessä tässä kaappakassia. Kananmunia. Kananmunia ei ole nyt tullut pitkään, jotka on ostettu. Niin tästä kananmunia ette varmaan arvannut, että täällä on punaista maitoa. Perinteiset 3 pönikketä. Ette varmaan arvannut, että täällä on kananfilettä. 3 purkkia chickenia filettä. Sitten tehdään proteiinia. Tuota aina vähän välipalas. Sitten on mustikkakeet. Tätä mustikkakeettä minä pistän nyt aamulla aina tähän nallepuuroon, kaara ja ruis. Tuohon laitan, niin ei mennä millään aina suoha alas aamulla tuota puuro, niin pitää aina laittaa vähän mustikkakeittoa sekä. Semmosilla evveillä päästään viikko aloitellaan ja no mitä sä sinä tilä oot kyttämässä? Annettakö me sulle tuosta tuommoinen näitä mahatikkuja? Tämähän on näitä jotta mahatikkuja. Saapa siitä tikkuja kuule. Lähtee jumbolle, mutta pitää sitä ennen viedä pyykin. Jumbolle lähdetään, mutta sitä ennen viedään pyykit koneeseen. 2 euroa. Kallis kone. Mullahan ei oma vessa sovi pyykinpesukone, että olisinhan minä sen koneen muuten hommannut jo aikoja sitten. Sitten, että kun pitää tämä vitun 2 euroa tienaa maksaa, saatana. No on se tämäkin vittu, kuule 10 oven takana tämä pyykkituppaan pitäisi. Saatana. Ja vielä yksi ovi. Hyvä isä sitten. Pyykkiä kunhan perki. Ja 2 euroa. Niin, lähdetäpä sitten jatkamaan matkaa. Siellähän se stuntpakki on. Pysähtykää. Tässä on tämmönen... Tässä on tämmönen lisävarusteena tämmönen, tällä pystyy pysäyttämään. Pysähtykää! Onko perse pystyy siihen ja... Tästä sitten näin laitetaan kannikotten välistä kootetta näin. Näin tällä ja... Tuossa se antaa sitten merkki. Perkele! Pysähtykää! Pysähtykää nyt heti! Mitä?
muistakaa ihmiset, totuus on kaurapuurossa.